Maria-areenalla on kokonaisala noin 30 hehtaaria mansikalla ja lisäksi on vadelmaa ja mustaherukkaa, punaherukkaa. Ja tokihan sitä Lampajärvellä on se pääpaikka, eli tässä noin 30 kilometriä Pielaveden puolella. Ja tokihan sinne mielellä olisi jäänyt niille sijoilleen, mutta punamätä pakotti meidät sitten etsimään uusia vaihtoehtoja. Ja tästä tarjoutui sitten Tikkasen Jounilta, tarjosi vuokralle puhtoita peltoja. Ja otettiin sitten haaste vastaan ja istutettiin mansikkaa tänne. Ja siirretään tänne nyt tämä mansikka ja näyttäisi hyvältä, että se täällä nyt menestyy. Siellä Lampajärvellä ei onnistu mansikka enää niillä saastuneilla pelloilla muuta kuin mahdollisesti tunnelissa. Että niihin laitetaan sitten vadelmaa ja herukoita. Nämä on istutettu 2016 ja sitten on tänä vuonna laitettu 10 hehtaaria lisää sitten tuonne Poroharjun pelloille tähän ihan äärelle. Kasvusta näyttää oikein hyvältä täällä, että marjaa on tullut ensimmäisenä satovuonna nyt ihan kohtuullisesti.